Niin, niin joo. Lemmikit on niin ahdistavat niinku koira sekin. Aika paljon sillä persen letriasukkeja. Niin, joo. Että se on ensin niinku siitä, miksi niin. tämmöisen köytetään, että joo. pitäisi liikkua. Meitä on vaan lopussa laittaa tavarat sisään. Niin, no se on tietysti aina. Joo, ja se ei lähde häviäisi. Kaikki nuoret ja kaikki tämmöisiä sitä ei halua. Niin. Nyt on yhtään niin pahaa kuin se raippa, kun se viuhuu. Mikä se heiluttaa häntä? Mutta ei tuo tyttöön sitä niin vähän reikaltaa niistä raippaa, kun se viuhuu. Ai jaa, sillä oli semmonen. Sillä oli ihan No toi on taas yksi asia, mitä mä... Mielestäni koska se kuitenkin raippa viuhuu. Niin, se on ihan eri asia. Keppi on vaan sit... Siinä on taas yksi tämmönen eroava seikka. Mielestäni oli semmoinen... Vai hei, viuhkas pöstäs, koska toi äänet teki sen niin paljon rauhallisemmin silleen. Ei mennä. Miestöt joiden se niinku viuhuu, niin sekin pitäisi ääni. Ehkä se laittaa jonkun pimpeli-pompeli musiikin tähän päin. Vaan se taustaselos. Jaa, nyt